Geologista osaamista voidaan hyödyntää kestävään tuotantoon, kiertotalouteen, vähähiiliseen energiaan ja ilmastonmuutokseen liittyvien kysymysten ratkomisessa. Luomme GTK:ssa ratkaisuja kestävämpään kasvuun. Olemme osa suomalaista akkumineraalien osaamisketjua. Löydämme kotimaisia akkuteollisuuden raaka-aineita, jotka edistävät vähähiilisen energian käyttöä ja varastointia sekä liikenteen sähköistymistä. Tuotamme tietoja ja ratkaisuja, joita voidaan hyödyntää esimerkiksi raaka-ainevaroihin, ympäristöön ja investointeihin liittyvissä kysymyksissä. Työmme avulla geologinen tieto on mukana päätöksenteossa sekä Suomessa että maailmalla. Jokainen ihminen on tekemisissä maa- ja kallioperän kanssa. Geologinen tieto vaikuttaa siihen, millaisessa ympäristössä elämme. Tämä on täydellinen työpaikka yhdistää geologiaa, paikkatietoa ja visualisointia sekä olla luova ja etsiä ratkaisuja haasteisiin. Meillä on monipuolista pohja- ja kaivosvesiin kytkeytyvää osaamista. Ratkaisemme luonnon vedenkiertoon ja tuotantoympäristöjen vesien hallintaan liittyviä haasteita. Pohjavesi on yksi arvokkaimmista luonnonvaroistamme. Sen parissa tehtävä työ on mielestäni merkittävää työtä luonnon, yhdyskuntien ja lopulta koko ihmiskunnan hyväksi. Hienointa on, kun kehitämme jotain uutta ja huomaan, että se hyödyttää asiakkaitamme ja tiedeyhteisöä. Kiertotalous tähtää jätteiden määrän vähentämiseen ja jo olemassa olevien jätteiden uusiokäyttöön. Tähän pääsemme materiaalien ja resurssien mahdollisimman tehokkaalla hyödyntämisellä. Kiertotalous on kokonaisvaltainen muutos, joka edistää kestävää taloudellista kehitystä sekä tuottaa hyötyä ympäristön ja yhteiskunnan kannalta. Kehitämme mineraalivarantoja ja seuraamme teollisissa prosesseissa käytettäviä mineraaleja. Kiertotalous perustuu poikkitieteelliseen ajatteluun. Yhdistämme kumppaniemme kanssa eri tieteenalojen osaamisen ja menetelmät. Teemme työtä Suomen ja koko maapallon hyväksi.